Asiakkuusajattelu ja aidosti asiakasta arvostavat asiakkuudenhallintajärjestelmät ovat kaikkien organisaatioiden tärkeitä työkaluja. Tähän tärkeään työkaluun paneutuu asiakkuuksien johtamisen koulutusohjelma. Ohjelma koostuu kolmesta oppimisjaksosta, joista rakentuu vahva oppimiskokemus asiakkuuksien johtamisesta niin tiedollisesti kuin myöskin kokemuksellisesti. Ensimmäisen jakson teemana on asiakkuuksien johtamisen dynamiikka. Ja työmuotona tällä jaksolla on asiakkuuspeli. Kurssin osallistujista muodostettavat joukkueet pelaavat ja kisaavat asiakkuuksien johtamisesta simuloidun case-tapauksen avulla. Toisella jaksolla paneudutaan asiakkuusajattelun viitekehyksiin ja tutustutaan aivan viimeaikaisimpiin teoreettisiin tutkimusnäkökulmiin. Kouluttajana tällä jaksolla ovat maamme parhaat asiakkuusajattelun ja asiakkuuksien johtamisen asiantuntijat, joiden puheenvuoroissa yhdistyvät niin vahva kokemustieto kuin myöskin aivan viimeaikaisin nykyaikainen teoreettinen näkemys asiakkuuksista ja asiakkuuksien johtamisesta. Kolmas kahden päivän jakso on nimeltään asiakkuuksien johtamisen keispäivät. Päivien aikana valittujen keisiyritysten edustajat haastavat kurssin osallistujat syvälliseen keskusteluun ja pohdintaan asiakkuuksien johtamisen keskeisistä kysymyksistä. Lähijaksojen työskentelyn rinnalla ja ohessa käytetään työmuotona myös oppimispäiväkirjaa. Ja oppimispäiväkirjaan jokainen osallistuja kirjoittaa ja jäsentää omaa ajatteluaan ja kokemuksiaan asiakkuuksista ja asiakkuuksien johtamisesta. Jakokoelman tavoitteena on, että jokainen osallistuja voisi kokea olevansa entistä pätevämpi ja asiakkuuksien johtajana kuin myöskin päätöksentekijänä.